maanantai, iltapäivä, paikkakunta Kiuruvesi. Tuolla menee valtatie 27. Ollaan AMPC:n takapihalla. Ihan vartavasten käännyin takaisin, kun olin ajamassa kotiin. Sillä tässä tiivistyy suomalaisen ihmisen viisaus. Ei ole ollut jaksamista viedä näitä jäteastia, kun se olisi ollut 20 metrin päässä. Jalkotila tai takakontti on siihen nykästi. Arkimaitoa, pizzapakkauksia, lihapullia. Grandioosa. Pizzaa. Raijuustoa jopa. Täytyy sanoa, että niinku meikäläisen verenpaine nousee, kun tämmöstä niinku järjettömyyttä näkee. Mä en näy samaan sarjaan sen yleisen tuhovimman kanssa, että pitää puistonpinkit viskelle järveen ja särkee kukkaistutukset ja piirellä graffiteja seinään. Tämmöisestä pitäisi oikeasti niinku laskettu kunnon rangaistukset. Sapettaa nimittäin ihan oikeesti. Otan tuosta autosta muovipussin ja siivon nämä tästä vaikka. Eikä tämä mulle kuulus. Mä näen nyt tuota tämmösenä yhteiskuntavelvoitteen. Se on moro.